Oikein huikeaa päivää kaikille, jotka kuuntelette tätä käytäväradiota. Meillä nyt on seuraavaksi tässä käytäväradiossa Mauri Äkäs-Lompolan tarina. Hän kertoo sen teille aivan tuota pikaa. Jää minäköstä piti tulla tähän vai? Eikö nyt? Ja minäkin kyllä nyt väärässä paikassa, valitettavasti. Älä sä siinä sekoon, kun pistä se Mauri tulemaan. Ja tää rock'n'rolli. En mä tiedä, jos tää Mauri kohtuu paikalle, niin mun mielestä vähän sama vaikka, että olisiko tuo Mauri. Unoraati eikä... Ainakin minä katsoin, että pyysitte tähän lähetykseen, joo. Mä olin tuolla just tosiaan kynämuuria hajottamassa tuolla toisella puolella maapalloa, tai siinä en ole hajottamassa ollut, kun minä olen kadottamassa sitä, ja mä olen sen taikatemppua olen siinä tekemässä, niin paikallisille turisteille siinähän minä otin tuota, minä otin pari 30 niin siitä ennakkomaksua katsomaan siinä tuota. Joo, mutta nythän minun piti heti tulla tähän, niin kai se minä tuossa, kun tuota, minä tuossa rupesin kuuntelemaan maaperää, että täällä tarvitaan, niin se oli jo sitten pakko lähtien, niin tänne sitten. Se jäi sitten turistien rahatikkoja jäi kouraan, mutta jos paljon ymmärtää näin, niin on. Joo, thank you.